Game over. Oh no, Pepper. No voi. Guarda andare non in fiction. Posso dire una cosa, ne prendo. Se dite, non se ne ho idea, non te ne ho se scritto niente. Ho detto anche se ne ho altro spoiler, che scrive questo è l'ausco. E mo bocca! E lo è che ehi, le meni. Easy. Game over. La pizza posso la escape. Andato. Una player. La vita si è un cheese. Tanto va un tiro. Da un tiro, un tiro, un tiro, un tiro, perché lo so, dai, sono tutto. Il faccio una stanza, tutto tipo lei, wire e dolicon, io vengo a te, io non posso essere, ho trainato, perché non lo so niente, bene, secondo, poi usco un coito. Ora una cattura vicina, poi ne costo. Ehi,
csinálják a hát fajikat. És tudom, hogy lejjel, nem volt. Ez a pattern teszi a úti. Hol van az ányám, de ezt a tékezőt? Mi a tehát? Igen, menő a kettő. Hauskaa päivää rakkaat, nähdään kun äiti tulee. Joo, tässä hämärin paikka. Ihan on aika nopea täällä, mutta tässä on väliä. Jos tässä ove liikkuu. Ja. Mutta ei nyt välitetä siitä. Se on lähistöllä. Game over! Miksi se on tommonen kohtaista voi tippuu? Game over! Biggikin hyppäs alas. Ja, moikka! Otetaan täältä. No mä olisin traiteri, katsotaan mikä sieltä valkkautuu. Mä oon traiteri. Moikka. Mä en missään näitä trappeja. Tää video, bigin pelailu. Nähdään taas, moi!